Se on MR Veikka ja Mikael. Me ollaan rakentamassa tässä tämmöistä ravintolaa. Tai no ei olla tavallaan rakentamassa, mutta täällä ravintolassa räjähti juuri zombi, niin mä katsos vähän korjaillaan tätä meidän ravintolaa. Millain zombi voi räjähtää, Veikka, kysymys? Se oli tämä. Jaa, Creeperi se sittenkin. Niin, meillä ei nyt oikein näitä blokkeja ole, niin lähdetään keräilemään niitä pian. Mikäs tuolla on? Niin, tämä on tämmöinen tällainen mikäs tekstuuripaketti tämä nyt on mukaan. Tämä on sellainen en minä nyt muista, mutta tuskinpa olette ennen tällaista tekstuuripakettia kuitenkaan nähnyt. Tästä ei saa kreatiivisia maailmoja. Niin tämä on siitä vähän ihmeellinen tekstuuripaketti. Ja myös ihmeelliset tavarat, niin kuin varmaan näette. Ja muuten sanoimmeko jo, että Mikael kuvaajana ja Veikka pelaajana. Joo, ja tämä on meidän ensi kerta. Niin, että toivottavasti te annatte meille tykkäyksiä, nimittäin katsos me ei olla niitä tykkäyksiä vielä saatu yhtään, niin toivomme tykkäätte näistä meidän Minecraft-videoista. Mutta näitä tulee vielä paljon lisää. Mutta meissä on kyllä yksi juttu. Me ihan pikkaisen matkitaan sellaista kuin MR-jallu. Niin, mutta tuskinpa se nyt haittaa paljon. Niin, eli esitelläänpäs nyt nämä meidän paikat. Tässä on meidän tämmönen hieno puumaja. Mut pistääs tuosta joku armonit nopeasti päälle. Kaipa nuo kelpaa. Pää pois edestä. No otetaan tuo Creeperin pää pois. Tämä voi näyttää vähän nurbolta, mutta olkoot nyt. No, mä otan nuo hemmetin jutut pois. Niin ja muuten meillä vähän joskus tulee noita sanoja suusta, mutta ei kai se niin haittaa. Otan siitä Diamond miakka ja lähdetään vähän parvekkeelta. No, niin että mehän tultiin hakemaan niitä paloja vai mitä, Mikael? Joo. Tuossa. Mutta mitä paloja? Näitä. Hiekkaa. Minä otan mitään hiekkaa. Junglewood plankskeja. Joo, näyttää ihan samalta. Mitä hemmettiä. Voi perhana. Niin, että tämä on mikäs, en minä nyt vieläkään muista mikä tämä tekstuuripaketti oli, mutta sen varmaan näkee, että ei tavallinen tekstuuripaketti ole. Että ja kaikki on rakennettu survivalilla. Kyllä, ihan kaikki on rakennettu survivalilla. Ja emme me edes tekisi mitään Minecraft-videoita, jos me olisimme nämä kaikki tehneet jollain kreatiivella. Eihän yleensä videoita tehdä, että ne on tehty kreatiivella.
Siinä on oikein komia creeperi. Mutta Oikein kunnon uros. räjäytetään se paskiaine täällä. Paskiainen. Siinä räjähti vähän. Niin, että mitäs meidän nyt pitikään meidän hakea? Joo, puuta, niin me saadaan sitä rakennettua se meidän... Missä saakelissa zombi nyt on? Mistä me tuosta minä tiedän? Niin, että... Tämä on hardilla, että sen takia täällä vähän on näitä hirviöitä, että... Se vähän ärsyttää, kun täällä on näin paljon näitä hirviöitä. Niin, että... Nyt me alamme rakentamaan sitä... ravintolaa, jatkamme sen rakentamista. Eihän tuohon ole vieläkään kasvanut mitään, voi hemmetti. Anteeksi taas, minä vähän keroilen tässä. Niin, että ajattelimme mekin myös ehkä semmoista, että kuuluu jotain piip. Niin. Joo, tässä on vähän näitä hirviöitä ollut. Perhanan zombi. Mene siitä sinne, sekin spideri. Ei vaan creeperi. Perhana. Siitä sait spideri, että sait. Daimot miakaa. Ai perhana. Joo, tässä ei tätä. Näin. No, mutta tämä oli tämmöinen meidän testaus, niin lopetetaan tämä video tähän. Moikka! Ja minä olin Mikael kuvaajana ja... Minä olin Veikka pelaajana. No, moikka! Moro!